Ups, se oli ladattu. Epäonnen jakso 13 alkaa tontuille varsin matalissa tunnelmissa. Kaukolla on tukka kuin pommin purkajalla ja the kirja is poissa. Ja Kauko toistelee jatkuvasti, mein Vater war ein schön berühmter Spurhund. Ja toivon jatkuvasti toteaa, että se oli hyvä sanonta, mutta he eivät vaan understand sitä. Sitten tontut löytävät luolan portaikosta hatun, mikä joku saattaa selvästi tunnistaa pentin hatuksi. Ja he katsovat, että made in Taiwan, this is not a tonttulakki. Ja Kaukon jälleen toistaessa sanomaansa, Hande lopulta löytää jotenkin sanakirjan avulla tulkinnan, että Kauko sanoo, että hänen isänsä oli erittäin kuuluisa vainukoira. Miksi se nyt yhtäkkiä on vainukoira, kun aikaisemmin se oli ollut veistäjä? No Kauko on sekaisin, who the hell knows. Mikä saa toivon on keksimään tosiaan loistavan idean jopa ilman kirjan apua, että kun heillä on vainukoira and the hat, niin he voivat löytää syyllisen. Santasten empua puolella Olli tähtää kameraan kiväärillä ja ampuu sen tyhjänä. Ilmeisesti hänellä on ihan oikeakin kivääri, mitä hän on kenties joskus käyttänyt metsästykseen tai jotain, mutta nyt hän vain huvikseen sitä putsailee ja sillä mallailee. Pentti on jo täysin syventynyt kirjaansa ja Kerttu miettii, että minkä värisiä koristeita heitä pistelisi ympäri taloa. Ja Ollin kysyessä Pentiltä, että mistä siinä kirjassa puhutaan, hän Pentti vain sanoo, että en minä vielä tiedä. Minä sain tämän vasta eilen. Ei näin paksua kirjaa hetkessä lue. Kun Olli sitten kuitenkin pyytää häntä kertomaan jotain, Pentti ihan selkeästi valehtelee, että kirja kertoi siitä seudun tunnetuimmista rakennuksista ja silleen. Mistä seuraankin sitten yksi koko sarja hauskimmista hoista, kun kertoo, että Olli, joulukoriste palaa. Ja mekin näemme selkeästi, että kuusenoksa palaa pöydällä. Ja huomaten taas, miten paljon Olli kiinnittää huomenta siihen, mitä Kerttu sanoo. Hän toteaa, että joo, seikka on saletti. Mihin kertotaan sitä, niin, mutta joulukoriste palaa! Joulukoriste palaa, voihan perhana. Ensimmäinen vaisto osoittaa sitä kiväärillä. Ja kun Olli sitten kuitenkin lopulta sammuttaa apalon, on hyvinkin nopeasti kastelukannulla. Kerttu saa yhtäkkiä hirvittävän raivarin siitä, miten sammutuksesta tuli hirveä sotku ja miten se oli jotenkin tehty väärin. Kenties tässä taas asioissa nämä vaihdevuodet tai periodioireet tai niin mitä ikinä, mutta Kerttu sitten vihaisena vain menee keittiöön ja läimäyttää oven kiinni, jättäen Olli ja Pentin vain tuottelemaan toisiaan. Pentin toinen, että tonttujen puolella he ovat jostain saaneet Kaukolle hihnan. Toivo pistää Kaukon haistamaan hattua ja Kauko lähtee viettämään heitä ulos luolasta. Saataisten puolelle taas leikatessamme Olli puhuu ilmeisesti jälleen taas puhelimessa pimeäbisneksistään ja päästään muun muassa lipsauttamaan, että 1000 mustana. Eli siis pimeästi maksettuna. Samalla kun Pentti lukee kirja ja hakkaa jatkuvasti tonttukoristetta foreshadowingaten hänen suurinta salaisuuttaan. Kun Olli sitten lopulta opettaa puhelun, hän alkaa tajuamaan, että Pentti saattoi tajuta, mistä hän puhuu, ja hän alkaa ympäripyöreästi sanomaan, että ei se 1000 tarkoittanut rahaa, vaan että hänellä on Morris 1000, ja että hän aikoi myydä sen yhdelle tuttavalle. Ja kertoon alkaessa kysellä hän yrittää hyvin nopeasti päättää keskustelun, lopulta sanoi vain, että seikka on saletti ja katkaisten piippunsa. Sillä selkeästikään hän Kerttu ei tiedä, että hänen pimeä bisneksistä hän haluaakin sen pysyvän niin. Niin tonttuihin jälleen leikatessa Kauko johdattaa tontut, mutta Santasten maatilalle ja Hande toteaa, että sieltä hän löysi myös bensaa. Ja he katsovat ikkunasta ja huomaavat, että Pentillä on tosiaan totta heidän kirjansa. Ja koska tämä itse asiassa olisi ollut päivän kysymys, minne Kauko tontut johdattaa, niin heitävä taas vähän uusi kysymys, ja toivotaan sen sijaan, että
mitä Kauko teki tai yritti tehdä Toivolle tämän ensimmäisen kerran pannessa hänet haistamaan hattua, kun he olivat lähdössä jäljittämään Penttiä luolalta. Vastaukset kommenttikenttään ja katsokaa seuraava blogi.